Joskus on salaa Ja kun kukkinut. selkä on joku sillä Paavolla, että ei voinut aktiivisesti harrastaa. Niin. Niinkö? Oli Meillä kuule hukille aikanaan Tiinan kanssa opetettiin se taito. Sillä on Iiron kanssa viikko ikää. Ja kumppanit. Ei se Meillä oli muista, yhtä mutta aikaa niistä nämä kavereista. Purkit, piti purkit. Eikä niitä nyt Yksi kerta purkit osetettiin ja se oppi sen siihen. Onko niitä ylipäätään? Jos sen jälkeen niin olisi kyllä hamuilla. Ja se on aivan hulluna siihen lelluun sitten. Se on niin keskittyy siihen oikeaan asiaan. Se kerran näki sen törpön tuossa silloin seuraavalla kertaa. Se iloisena meni katsomaan, mikä tuo on. Se meni, mä tulenkin tästä käveleen pois. Se huomasi, tunnisti. Se on semmonen iso törppö tuolla, semmonen keltainen, mitä jossakin täällä reunalla on kuullut. Niin, joo, se kato vähän varovasti otettiin. Kimmo sitä ensin helisytti, niin sehän rupesi räkittää sille, mitä mulle helisyttelee. Mutta sitten kun sitä nakattiin, niin sitten se usko. Se piti pari kertaa nakata, ei tarvinnut montaa kertaa. Ei sille